kaikista. Hyvää raitaa! Sporttistopin käsilläkävelyhaasteen ottaa vastaan Jimmy. Käsilläkävely ei ole yhtä nopea tapa edetä kuin jaloilla kävely, mutta ainahan sitä voi yllättää kotiväen ja mahdollisesti myös naapurit hakemalla postia postilaatikolta käsillä kävellen. Harjoittelu kannattaa kuitenkin aloittaa vaikka Nurmistadionilta, jossa Jymy ottaa haasteen ensimmäisenä vastaan. Jymy onkin jo Nurmistadionilla valmiina käsillä kävely haasteeseen. Jymy ottaa vauhtia ja ponkaisee käsille. Kädet ottavat askeleita. Yleisö hurraa! Jymy ottaa yhteensä 5 askelta käsillä kävelyä. Upeaa! Katsotaanpa hidastus. Jymy potkaisee jalat voimakkaasti ylös. Kädet osuvat maahan hartioiden levyiseen asentoon. Huomatkaa, Jymy lukitsee kädet suoraksi ja nostaa olkapäitä korviin. Katse on eteenpäin. Jymy taittaa jalat hieman eteenpäin, jotta kävely olisi helpompaa. Katsotaan tarkemmin edestä, niin huomatkaa, Jymy pitää keskivartalonsa tiukkana suorassa linjassa käsillä kävelyn ajan. Lopuksi hallittu alastulo, jonka voi tehdä vaihtoehtoisesti myös kuperkeikalla. Loistavaa! Jymy päihittää Sporttistopin käsilläkävelyhaasteen 5 käsiaskeleella. Sporttistoppi heittää Jymylle lisähaasteeksi käsillä kääntymisen. Miten Jymyn käy? Katsotaan. Jymy ponkaisee käsillä kävelyyn. Ja siinä tulee kääntö! Yleisö on liekeissä! Loistava suoritus! Tässä vielä hidastus. Jymy ottaa muutaman käsillä kävelyn eteenpäin ennen kuin lähtee astumaan käsillä sivuille. Huomatkaa, keskivartalo pysyy koko suorituksen ajan tiukkana. Jymy tekee vielä loppuun muutaman takaperin kävelyaskeleen. Hieno kääntö! Jymy selvisi loistavasti Sporttistopin molemmista käsillä kävelyhaasteista. Selviätkö sinä käsillä kävelyhaasteista? Rohkeasti kokeileen! Ja kun onnistut, lähetä Sporttistoppiin sun haasteen selättämisestä kuva tai video. Lisäohjeet löytyy Galaxin netistä yle.fi/galaxy. Sporttistoppi suosittelee ponkaisemaan rohkeasti jalkoja ylös ja käyttämään kuperkeikkaa alas tulossa. Raidailla nähdään!